Tänään lähdetään tonne kalastusretkelle 4 tunniksi paikallisella veneellä ja lähdetään vähän jigailemaan, katsoa jos tulee fisu. No niin, tämmönen vene. Kyllä, kunnon aurinkosuojat ja kaikki. Jep. Nice. Looking good. Ankkurin laskeminen meneillään. Josko kohta pääsis kalaa. Kapteeni laittaa vähän lisää köyttä ankkurin naruun tossa. Yes. Katsotaan saaks kapteeni tästä heti ekalla kalla ja tokalla. Joo, meillä ei ole toi ankkuri tuolla pohjassa kiinni, vaan liikutaan tossa niinku ankkurin yläpuolella oli joku semmonen jarruverkko siinä, että tullaan niinku hitaasti. Ja sit tuolla köyden päässä on tommonen 10 litra tyhjä säiliö poijuna, niin liikutaan tässä koko ajan ja jigaillaan. 300 grammanen uisti. Kalaa nousee, kalaa nousee. Se on niinku suoraan siihen alapuolelle. Näin se on kala. Onko? On, on. Fish, fish on, fish on. Fish on, yeah. Woo! Fish on. Yes. Yeah, big one. Yeah! Yes! That's a good one! Yeah! Good one! Yes! Woo. What the fuck? Yeah! Oh, that's cool fish! Oh yeah, we're gonna have a barbecue tonight! Yeah. Oh yeah! Look at that! Look at that! Yeah! Oh, that's like a pretty nasty looking guy! Yeah, it is! What fish is it? Good to eat. Yeah. Yes. Yeah. You're lucky. Yeah. Oh, thank you. Good. Good sound. Good. Yes. Thanks. Oh, is it good size? Right. Yeah.
Yes. I wasn't kalaa sure. Tulee. So this is the best lure. Yes. Yellow. Okay, north.